elänyt itelles tolleensa. Wow, tarjolta. Noniin, nyt vittu sitten kaikki keskittyy ja kaadetaan tää ja sitten voidaan olla iloisia ja lähteä kaikki kotiin. Ellei kaadu ei lähteä kotiin. Mulla ei oo kotia. What to do? Vielä kuulis. Sä voit tulla tänne. Mun koti ei oo täällä. Jeepukaa yläsänkyyn. Vittu. Mennään kaikki siinä. Mitä vittu, mulla on Stampede CD. Hei, ei pullata, ei pullata. Joo, mullata. Ei pullata. Pitäisikö meidän resettaa? Miksi Tampere on cooldowni? Olkaa pois sieltä. Pitäisikö joku resettipullo? Mitä se tullut? Eikö se pitäis Vittu mikä jää? Shit. Ihan jääpäivä. Miks se toi? Junat tulee. Ota se tihti. Ollaan. Ison lukee ruudulla, että big fake. Tilti. Kuka niitä lukee? Oliks tää se resettipulli? Noniin, se oli siinä. Oliks tää se niin, lasketaanko tää viime? Ei. Sit lähtee. Hyvä augment, I rate 5 out of 5. Ainoa augmentti. Tehdään